Suosituimpia omenoita on ehkä raikkaanmakuiset ja semmoista houkuttelevan näköiset, eli värillä on vähän väliä ja sitten maistelemalla löytyy yleensä se paras omena. Aatamin ja Eevan ajoista lähtien omena on kuulunut maailman suosituimpien hedelmien joukkoon. Omenasta voi nauttia sellaisenaan tai sitä voi hyödyntää ruoanlaitossa oman makunsa mukaisesti. Omenalajikkeita löytyy monenlaisia ja kaikilla on omat ominaispiirteensä. Tuommoiset happamat omenat sopii leipomiseen ja sitten makeat omenat ja raikkaat omenat on lähinnä tuommoiseen syömätarkoitukseen. Omena päivässä pitää lääkäri loitolla on kuuluisa sanonta, mutta pitääkö se myös paikkansa? Sehän on tämmöinen luonnon oma napakka paketti täynnä erilaisia vitamiineja, kivennäisiä hivenaineita, kuitua, mutta kuitenkin siitä tulee kilokaloreita, kertyy vain vähän. Omena kannattaa aina nauttia kuorineen, koska suurin osa ravintoaineista on siinä aivan kuoren tuntumassa ja kuoressa. Ja kuori antaa myöskin hyvää makua ja suutuntumaa. Omenan makean ja happamman maun takia sitä voi käyttää monipuolisesti eri ruuissa, jolloin se voi tuoda keittiöön muun muassa itämaista vivahdetta. Omenaa kannattaa käyttää raikastamaan ja keventämään ruokia, porsaanliharuuat, rasvaiset kalaruuat ja koko se aasialaisvaikutteisten ruokien maailma, niin silloin saadaan juuri sitä omenan makeutta ja hapokkuutta. No omenan jälkiruokien klassikko on varmasti mehevät ihanat uuniomenat ja se ikiihana kaura-omenapaistos, mutta sen lisäksi niin omenasipsit voisi olla nyt semmoinen kokeilemisen arvoinen ja saadaan tämmöinen terveellinen, loistava vaihtoehto makeisille ja suolaisille naksuille. Omenilla on rajattomasti käyttöä keittiössä, joten talven lähestyessä ompu kannattaa säilyä oikea-oppisesti. Omena kannattaa soseuttaa pakastimeen, jos pakastimessa on tilaa. Omenalohkot kuumennetaan kattilassa vesitilkassa, sauvasekottimella soseutetaan. Makeutetaan hiukan sokerilla tai hunajalla ja pakastetaan kerta-annoksina. Ravintoarvo, vitamiinit, kivennäisaineet, kaikki säilyvät lähes tulkoon alkuperäisen veroisena.